Tarkoittaa asutusta ja ihmisiä. Pomo tarkoittaa
asettuneet asumaan ensimmäiset ihmiset tällä saarella. 1427. Nuo asukkaat, jotka aikoinaan tulivat tuolta Santa Marian saaren kautta. Santa Marian saari olisi ollut mahdollista nähdä, jos meillä olisi ollut kirkas ilma tuolta Picodaterran näköalapaikalta ja jopa tästä vuoren rinteestäkin. Mutta tänään meillä on pilvimassa tuossa riesana, että se ei näy. Santa Marian saarelle on noin 80 kilometriä. Tämä Pelosa on myöskin tulivuori ja romahtanut tulivuori, eli kraatteri. Kraatterin reunamat ovat tässä. Me lähdetään kiertämään näitä kraatterin reunamia laskeutumaan alaspäin. Toinen puoli tästä kraatterista on tuolla meressä, ja meri ja tuuli ovat sitten syöneet sen toisen kraatterin reunaman kokonaan. Eli jäljellä, niin kuin nähtävissä ihmissilmälle, on tämä saaren puoleinen kraatterin reuna. Nykypäivänä Pohosaa ja Kurkas ovat yhtä kuntaa. Kurkaksessa asukasmäärä on noin 1500 asukasta, ja täällä Pohosaassa on sitten reilu 3000 asukasta. Kesäaikaan tuo Kurnaksen asukasluku lisääntyy sillä tavalla, että kaiken kaikkiaan, jos silloin tehdään väestölaskentaa, niin 7000 saatettaisiin päästä sitten päälukulaskennassa. Tämä Pohosaan kraatteri on yksi neljästä kraatterista, joka tällä saarella sijaitsee. Me jo on tutustuttu tuohon Kurnaksen kraatteriin, jonka pohjalla me käytiin. Sitten täällä on Lagoa Fogon kraatteri, ja sitten on tuo Setsi Tahteksen kraatteri. Ne, jotka lähtee huomenna retkeen.